Hei, mukava tavata täällä Venetsiassa vihdoin. No mukava olla täällä. Miltä susta tuntuu, minkälainen on biennaali Venetsiassa, arkkitehtuuribiennaali Venetsiassa vuonna 2025? Tämän näin ensi kertaa Venetsiassa arkkitehtuuribiennaalissa olleena, niin tämähän on, tuntuu, että tämä on tämmöinen arkkitehtien mekka. Ja arkkitehdit tapaa täällä ja täällä näkee, että mistä keskustellaan kansainvälisesti. Ja sen takia on tosi tärkeää, että Suomi on täällä mukana. Entäs Suomen paviljonki, mitä ajatuksia? Sä oot käynyt katsoa jo esityksen siellä. Joo, se oli hieno kooste historiasta. Alvar Aallon aikanaan 50-luvulla suunnitelmasta paviljongista oli tehty upea kooste erilaisista vaiheista. Välillä on ollut vähän vaikeampaa ja välillä on tehty peruskorjausta ja paviljonki on elänyt hiljaista eloa, mutta nyt sitten viimeiset 15 vuotta jo vilkasta suomalaista eloa jälleen kerran. Ja se on yksi keino meille ja ikkuna maailmalle, että minkälaista on suomalainen arkkitehtuuri ja minkälaisista asioista Suomi puhuu nyt. Ja sitä kautta sitten pystytään maailmalle kertomaan. Kerro lisää. Miten sä näet, mikä on suomalaisen arkkitehtuurin ja arkkitehtikulttuurin merkitys Suomen kuvassa maailmalla? No kyllä meidän arkkitehtuuri ja design laajemminkin niin tunnetaan aika hyvin maailmalla. Tietenkin yksi Alvar Aalto on niitä kärkinimiä, mutta laajemminkin. Ja sen takia on tärkeää, että Suomi nimenomaan on täällä ja kertoo. Ja hallitus on itse asiassa laittanut nyt 60 miljoonaa euroa rahaa meidän uuden arkkitehtuuri- ja design-museolle, jonka olisi sitten tarkoitus 30-luvulla valmistua Helsinkiin. Ja erityisesti tässä ajassa on tärkeä kansainvälinen yhteistyö ja se myöskin avaa sitten tietenkin suomalaisille yrityksille, niin kuin Kontiollekin, ovia tehdä kauppaa ja tuoda sitä suomalaista osaamista esiin. Sä nyt hyvin aloit jo puhumaan tuosta puusta. Täällä on tosi monessa paviljongissa, eri maiden paviljongeissa puuta näkyvillä. Mitä ajatuksia se herättää sussa? Puu on näköjään aika suosittua nyt. No, puu on toki ekologinen materiaali ja Suomella on pitkä historia sen suunnittelussa ja tuotannossa ja sitä kautta myöskin jalostamisessa maailmanluokan osaamiseksi. Ja yllätyin, että muun muassa Yhdysvaltojen ja Espanjan paviljongissa puu näytti tänä vuonna tosi isoa roolia. Ja se on hyvä niin, koska silloin tiedetään, että myöskin suomalaisella puulla ja puurakentamisella ja sillä osaamisella voi olla laajemmin ja on laajempaa markkinaa maailmalla. Ja myös, että me ei unohdeta Suomessa sitten sitä puuta, koska monesti on vaikeaa nähdä lähelle ja lähellä olevan arvoa. Kyllä. Sitten. Kiitos. Kiitoksia näistä kommenteista. Kiitos. Ja hienoa yhteistyötä täällä ja tietenkin laajemminkin, niin toivotaan, että suomalainen osaaminen viedään maailmalle. Kiitos.